No sitten siinä itse suunnittelutyössä niin kuin hirveän tärkeä pointti on se, että tai oikeastaan enimmäkseen mä kuitenkin teen tuotesuunnittelua ja koko luokka on aika usein semmoinen, että pystyy tekemään jopa malleja, mitkä on suhde yhteen. Eli mallien teko on hirveän tärkeä, että pystyy käsillä katsoa jotain tuotetta, on sitten pahvista tai paperista. Ja sitten semmoinen joku nopea teippaus päälle tai jopa niin kuin toimivien protein tekeminen, se on se niin kuin suurin semmoinen oppimisprosessi. Että sitten sä huomaat, että tämä on väärin ja tämä toimii. Ja jotenkin on semmoinen fiksaatiovalkoisen pahvin käyttö, mikä on yksi semmoinen ehkä päämatsku, millä mä teen protoilla, oli sitten niin kuin lopputuote, mitä muuta matskua tahansa. Mutta sitten taas me tehdään aika paljon näyttelysuunnittelua ja tehdään yhteistyötä arkkitehtien kanssa, niin tehdään pienoismalleja täällä, ihan semmoisia nopeita pienoismalleja. Sitten aika paljon tehdään materiaalitestejä. Ja nyt ehkä viimeiset pari-kolme vuotta me ollaan tehty, tai ollaan niin kuin tähän studiossa suunniteltu yksi valaisin kokoelma, ja siinä mä hirveästi kävin läpi eri tämmöisiä läpäisiä materiaaleja, eli pleksejä, laseja, erilaisia muoveja, screenejä, kaikki mitkä läpäisiä heijasti valoa eri tavalla. Ja niiden ihan vaan se semmoinen testailu erilaisten valolähteiden kanssa, niin kuin auringonvalosta vaan hekolampuihin, loisteputkiin, LED-valoihin ja poispäin. Se on semmoinen yksi iso osa, että se ei ole semmoista niin kuin välttämättä suunnittelua, mutta se on semmoista testausta. Ja sitten uusien materiaalien kokeilu, just niiden kaikki uusia teknisiä materiaaleja, niiden arvojen vertailu perinteisimpiin materiaaleihin, se on yksi iso semmoinen niin kuin miellyttävä osa suunnitteluprosessia. Se ei välttämättä ole sitten suunnittelu, mutta se on niin tyyppistä jopa niin kuin tieteellistä testausta. Ja siitä jos menee astetta niin kuin kompleksisempaan suuntaan, niin sitten on tämä yksi iso miellyttävä osa työtä on sitä yhteistyö sitten ekspertien kanssa, eli ollaan yhteistyössä jonkun ruiskuollon ekspertien kanssa tai sitten jonkun teknikon, kuka on miettinyt vaikka piirilevysuunnittelua tai valo, joku tämmöinen asiantuntija, kun tietää kaiken niin hiilistävistä materiaaleista ja näin poispäin. Et se on paljon sisäistä tiimityötä, mutta sitten myös semmoinen niin kuin rikkaan verkoston hallitseminen on elintärkeää, että yksin ei pysty tekemään kuitenkaan.